Tässä videossa puhumme liikunnasta ja aivojen terveydestä. Liikunta on yksi parhaista sijoituksista, joita voimme tehdä aivojemme hyväksi. Ei tarvitse juosta maratonia tai tulla olympiaurheilijaksi, riittää, että liikkuu säännöllisesti vähentääkseen kognitiivisen heikkenemisen ja dementian riskiä. Mutta miksi liikkuminen on niin hyväksi aivoillemme? No, kun liikumme, sydämemme pumppaa enemmän verta ja siten kuljettaa enemmän happea ja ravinteita aivoihimme kuin pikapalvelu neuroneillemme. Lisäksi kehomme tuottaa BDNF-proteiinia, joka on olennainen neuronien aktiivisuuden ylläpitämiseksi ja uusien yhteyksien luomiseksi, vähän kuin päivittäisi mielemme ohjelmistoa. Lisäksi fyysinen aktiivisuus vähentää myös tulehdusta ja oksidatiivista stressiä, kahta tekijää, jotka nopeuttavat aivojen ikääntymistä. Se on kuin antaisi hyvän puhdistuksen mentaaliselle kovalevyllemme, estäen sitä täyttymästä turhilla tiedoilla ja hidastumasta. Ohjeet kertovat meille, että tarvitaan vähintään 150 minuuttia viikossa kohtuullista fyysistä aktiivisuutta. Käytännössä riittää, että kävelee 30 minuuttia päivässä reippaasti, ehkä samalla kun kuuntelee podcastia tai tekee kävelylenkin ystävän kanssa. On myös hyvä idea lisätä 2 voimaharjoittelukertaa viikossa, mikä ei tarkoita valtavien painojen nostamista, vaan yksinkertaisesti esimerkiksi kyykkyjen tekemistä, kunnes pasta kiehuu. Lisäksi voimme vaikuttaa pieniin tapoihimme, kuten esimerkiksi kävellä portaat hissin sijaan, pysäköidä hieman kauemmas ja siten olla fyysisesti aktiivisempi. Aivomme kiittävät meitä näistä teoista ja ovat aktiivisempia ja ajan tasalla kaikesta ympärillämme.